Tällä videolla me yritetään korjata Bemarin vikakoodeja, että me saataisiin toi ripulipaska leimalleen. Katsotaas pojat, mitä pakettit pitää sisällään. Tää on kyllä vitu haram tässä asennossa. Se oli melkein clean. En mä osaa. Clean install. No, se oli tarpeeks lähellä. Noniin! Täällä olis tämmösiä. Tämmösiä löytyis. Tämmösiä olisi kaksi sikkimarkkaa. Chuchuut! Tää ei oo Autodokin sponsoroima, mut jos kelasit niin kun tilata jotain autonosia Autodokista, niin voit käyttää tätä mun koodia, sillä saa 10 alennusta, jos oot uusi asiakas. Ja sit jos et oo uusi asiakas, niin voit olla tosi ovella ja tehdä sun vaikka tilaa kaverishimaan ne osat, teet sen nimellä tili. Sitten me itse saa myös 10 ja ne menee tuleviin BMW-episodeihin. Ne rahat kaikki. Niin näihin osiin, tämmösiä tilaa niillä. No niin, let's fucking go. Onko BMW:si hajalla? Ei toi muu. Ei ookaan, mutta... Onko yllättyneitä? Bemari vittu. Jep, toi toinen rikkinäinen Bemari. Näitä piisaa. Mikä näissä E9X-generaation Bemareissa on juttu? Joo, laturissa. Ja sitten... Kiikun kaakun. Mä suoriudun paremmin, kun mä pidän ääniä. Jep. Tiiäks, päästään kaikki voimat lihaksista ja sit optimoi sen, tiiäks, niinku strooki. Lukinoita kyllä vois luulla helposti sulle. Niin vois, mä ostin nää yhdestä paikasta, missä mä otan loksen. No, vittu, tarkennan nyt, saatana. Mut mä lupaan, nää samat lasit on. Tämmönen kompiaine. Mm-hmm. Ihan ok. No niin, mä oon se auto täällä. Kattokaa miten lujaa mä menen. Vittu. Ette oo ikin nähny näin nopeeta renkaa vaihtoa. Tää sukisee. Joo, se on vaan se. Kun mä luulen, että on tää vittu rengas. Mä olin sen, että vittua. Joo, ei se on vaan toi vaan vuotaa toi paine. Niinku paine tuossa pukkipussissa vähän. The Linglongs. Ammattikuvaaja Matilainen lähti jo, mutta hänet on suostuteltu irti. Joo. Sit se on täällä. Ei näy. Ei kun näkyypäs. Näkyy yllättävän hyvin. Ääniä vaaditaan suoriutumiseen. Nyt se pitää saada tästä irti ja tää on tosi vittumainen. Mä en yhtään muista, miten tää kuuluu ottaa irti. Tässä on nappi. Se on suostuteltu irti, saatoin paskoa tän samalla ja en tajunnut katsoa kummin päin toi edellinen oli kiinni, eli mietitääs vähän nytten. Unohdin kuvaa, mut sain sen sinne. Se nyt on tuolla sisällä, et siinä ei oo se klipsi, mikä pysyis kiinni, mutta ehkä se pysyy siellä. Sitten vähän myöhemmin pistetään momentti. Tässä on tyhjä käynti. You will die next. Nyt toiselle puolelle täsmälleen sama. Tää on hyvä, kun tossa toisessa autossa tää on niinku kiinni tuolla takana, mutta tässä se on kiinni nippusiteellä. Ihan hyvä se on. Ihanaa. BMW. Niin vittu. Onneksi täällä on tämmönen ihmeen sieni tuolla sisällä. Tossa on tommonen sienikuvio, niin syö sieniä niinku Mario tietää, miten päin se menee. Hän on nyt Inessa. Nyt peukkuja pystyyn ja sormet ristiin myös siellä kotikatsomossa. Tää on niinku paras tapa kuljettaa pussia. Sitten meillä on siellä vikakoodin lukija. Sitten täällä tää lukee niitä vikakoodeja ja jos me saadaan noi koodit pois, niin sitten saadaan Bemari leimalle ja jos me ei saada, niin
sitten meitsin pitää miettiä vähän. Mun pitää uudelleen harkita mun elämää. Eli nyt se ei heitä enää ABS-sensori-erroria, se heittää Dynamic Stability Control ja Steering Sensor Signal Impossible, eli se on tän ratin sensori on vielä paskana, vitu jees. No, ainakin ollaan edistytty, sieltä on nyt 3 vikakoodia pois. Mä vähän pelkäsinkin, että toi yksi ei lähe. Mä joudun selvittämään, että mikä siellä on sitten. Tällä on kivo peruuttaa samalla kun kuvaa. Hyvin pystyy. Ei tarvii keskittyä ajamiseen. Mulla on kyllä niin ikävä tätä autoa, saipa paskan leimalle. Ei mitään jarruja tarvii. Ei tarvii mitään luistonestoa, että voi ajaa autolla. Mitä BMW Sepo? Voi pientä bemaria. Teidän pitää äkkiä ostaa mun autokoodilla paskaa, niin me saadaan tähän paljon lisää osia. Mutta eiköhän se tästä nyt sitten lähe. Pikkuhiljaa ruvetaan taas kasailemaan tota bemaria, että sais sen kesäksi ajoon. Mutta 3 vikakoodia pois, 1 jäljellä. Mä nyt tapoinna vito. Mitä tämmönen ja... Mä näytän sun, että mä oon nyt 4 ajalla oikeesti. Vitu viaton vuonna kappale saa. Tää musa sopii tähän hyvin. Täällä on kyllä maailman akuutimmat apuvirtakaapelit. Noin toiset päät on niinku ihan fine, mut nää on sit tämmöset, et no juu, kyl mä noilla antaisin virtaa. Noniin, katsokaa rakkaat lapset, täällä on lisää laatikoita. Vittu mä rakastan laatikoita. Saatana. Linnuille paskaa, linnuille vähän ruokaa ja vähän orsia. Jee! Yeah. Jipii! Niin on. Vitottaa kun, siis mä en ymmärrä miksi mun jotkut niinku, siis on oikeesti mun iso salaliittoteoria, että kaikki kuplamuovi yritetään tehdä jostain syystä semmoseksi, että sitä voi boksauttaa, se on ihan perseestä. Se ei oo hyvä juttu, semmoista ei pitäisi tapahtua. Niin kuin mitä helvettiä. Joo, tosiaan, siinä on nyt enää 1 vikakoodi. Joku sanoi, että ton sais nollattua silleen, että kääntää sitä bemarin rattia ihan toisesta päästä ja sit ihan toiseen päähän. En tiedä, onko asia näin. Mun pitää tutkia asiaa interwebsien ihmeellisestä maailmasta, mutta 4 vikakoodista saatiin 3 pois, niin se on aika hyvät setit. Ja sit kun siinä ei enää palan noi vikavalot, niin sen saa leimalle. Ehkä saa sitten nähdä katsastuksessa, mitä iloisia yllätyksiä meidän saksalainen premium-auto esittää meille, mutta joo, meikäläinen on jälleen kerran työllistynyt, joten BMW-projektivideoita alkaa tulemaan nyt taas vähän aktiivisemmin, koska Kelan rahoilla ei korjata saksalaisia premium-autoja. Joo, tykätkää jos tykkäsitte, tilatkaa jos tilatututtaa, ja tosiaan torstain ja perjantain välisenä yönä tulee sitten se Zelda-striimi, eli kannattaa olla siellä paikalla. Kiitos kaikille! Puu.